Hyvää iltapäivää. Minä olen Maarit Leinonen. Ja Marjo Pietikäinen. Ja meitä on pyydetty puhumaan hyvää mehtäkaveritoimintamallista. Tässä on minun hyvä mehtäkaveri. Siis tässä kuvassa. Mutta me ei nyt puhuta siitä. Paljon metsästetään yksin sen koiran kanssa, mutta paljon metsästetään myös sitten metsästysseuroissa. Ja tähän oikeastaan kiteytettynä yhden metsästäjän ajatusta, että mitä se hyvä mehtäkaveri on. Tai minkälainen hyvä mehtäkaveri olisi. Elikkä voi nostaa keskusteluun myös niitä hankalia, vaikeita asioita, esimerkiksi ihmissuhteista tai mitä on, niin keskustelun avaus voi olla vaikka se, että no onko niitä hirvenjälkiä näkynyt. Ja ihan tämä hyvä mehtäkaveri toimintamalli tarkoittaa lyhykäisyydessään sitä, että valmennetaan halukkaista metsästysseurien jäsenistä henkilöitä, joilla on valmiuksia tunnistaa huoli, ottaa se huoli puheeksi ja puuttua siihen huoleen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ja tarvittaessa tietenkin ohjata palvelujen piiriin. Toki meidän tässä toimintamallissa ei ole tarkistettu kenenkään metsästyskortteja, että on ollut kalastajia, on ollut ihan paljon muitakin ihmisiä, mutta siitä tämä on tästä metsästysajatuksesta lähtenyt. Ja meillä on kouluttajina olleet Kainuun sote-aikuisten mielenterveyspalvelut, riippuvuuksia ja hoitovastuualueelta henkilöitä, THL:stä kehittämispäällikkö. Ja mukana tässä toiminnassa on ollut mielenterveystyön, verkostotyön, terveyden edistämisen asiantuntijoita Kainuun sotesta, THL:stä, Kajaanin ammattikorkeakoulusta. Ja edustajia Suomen Riistakeskuksen Kainuun alueelta, Suomen Metsästäjäliitosta tai Metsästäjäliiton Kainuun piiristä ja myös poliisista. Ja tässä ihan näistä koulutuksista, että yhteensä meillä on koulutettu noin 80 henkilöä. Siinä nyt pikaisesti. No minä voisin tästä jatkaa, että miten tämä kaikki sai alkunsa. Minä olen toistakymmentä vuotta tehnyt semmoista liikkuvaa työtä, käynyt paljon kotikäynneillä semmoisissa tilanteissa, kun ihmisillä on ollut hankaluuksia. Eli Kainuussa silloin puhuttiin psykoosityöryhmästä. Ja siellä sitten tapasin ihmisiä hyvin erilaisissa elämäntilanteissa. Ja Kainuussa niin kuin näki sen, että metsästys on hyvin rakas ja kallisarvoinen harrastus hyvin monille miehille, niin kuin naisillekin. Ja monesti sitten, kun miehet voivat huonosti siellä kotona, niin siellä kotikäynnillä, niin miehiä tapasi sillä lailla, että se metsästysase oli siinä vieressä, kun me mentiin sinne kotikäynnille. Ja siinä niin kuin suunniteltiin sitä, että tekisikö täällä jotta vai olisiko tässä muita vaihtoehtoja. Et se oli niin kuin semmoinen kokemuksellinen tieto. Ja sitten meidän terveysjohtaja entinen huomasi tilastojen perusteella silloin 2003-2007 tilastoista, että Kainuusta miesten, ennen kaikkea keskikäisten tai yli 50-vuotiaiden miesten itsemurhat ovat lisääntyneet ja niissä on käytetty metsästysaseita. Ja tämä oli niin kuin lähinnä Suomussalmella niin kuin selkeä piikki siinä. Että aikaisemmin Kainuussa miehet olivat hirttäneet itsensä ja sitten ajateltiin, että kun hirttää, niin siinä on niin kuin aina semmoinen niin kuin vähän viivettä. Mutta kun otetaan ase kätteen, niin se tapahtuu vähän niin kuin turhan nopeasti. Ja me ruvettiin miettimään, että mitä sitä voisi tehdä. Ja tämä terveysjohtaja oli ollut siinä meidän psykoosityöryhmässä yhtenä meidän työntekijänä aikana, että hänen kanssaan olin tehnyt niitä kotikäyntejä aika paljon ja nähty ne aseet. Ja silloin jo siitä puhuttu, että aseet on kyllä kainuulaisissa kodeissa hirveän paljon esillä, koska silloin ei ollut vielä sitä lainsäädäntökään, että ne aseet täytyy olla lukollisessa kaapissa.
että oli tämmöinen yhteinen kokemus. Ja sitten lähdettiin tätä asiaa miettimään, otettiin yhteyttä AMK ja Oikarisen Arjaan. Ja sitten THL otettiin yhteyttä, että saataisiin niinku tämmöinen sieltä myös tähän tuki. Ja sitten AMK:lta, että saataisiin niinku tutkimusta tästä meidän toiminnasta. Sitten otettiin Suomussalmen, mikähän se ASKO on nyt, metästyksen joku. Suomussalmen joku. Riista, niin joo. Niin hänen yhteyttä ja hän innostui kyllä ajatuksesta ja sitten lähdettiin kehittämään niin kuin sitä koulutuspakettia tai tämmöistä valmennuspakettia yhteistyössä. Ensimmäiset kontaktit oli semmoiset, että oli tämmöinen Vieperhauta-tapahtuma Suomussalmella 11, jossa oli THL ja sote-edustajia kertomassa niin kuin siellä Vieperhauta-tapahtumassa, joka on tämmöinen metästykseen liittyvä tapahtuma, niin tästä toimintamallista, että vähän niin kuin sitä maaperää tunnusteltiin ja siitä tuli hyvää palautetta. Sitten siinä 11 syksyllä niin oli erätulitapahtumat myös Suomussalmella, jossa oli tästä kanssa semmoista kokeilevaa esitystä ja siellä opiskelijat jo teki semmoista tietynlaista kartoitusta ihmisille, että tarvittaisiko tämän tyyppistä toimintaa ja todettiin se tarpeelliseksi ja siitä se sitten lähti niin, että sitten 11 oli niin kuin metästyksen johtajien eli näiden hirviporukoiden johtajien semmoinen ilta Suomussalmella, niin siellä oli sitten yhden toisen soten työntekijän kanssa esittelemässä tätä toimintamallia. Ja se oli ainakin itselle niin kuin semmoinen aika, sanoisinko, erikoinen tilanne, että kun se oli semmoisessa, no tämmöisessä auditoriossa, niin se auditorio oli täynnä ihan miehiä ja sitten siellä oli kaksi naista suunnilleen. Ja kun itse on tämmöiseltä terveydenhuoltoalalta ja on tottunut niin kuin enemmän niin kuin tämmöiseen, niin kuin täälläkin tilanteeseen, että naisia on suuri osa, niin se tuntui, että no mitenköhän tästä. Ja sitten se, että meille oli annettu aika, että se on korkeintaan 10 minuuttia, enempää ei tuota jaksa kuunnella. No niin, no me mentiin sinne ja sitten ruvettiin niin kuin kertoa tästä, niin se oli sitten siinä tilanteessa taas tuli semmoinen mietittävä asia sitten tähän meidän koko toimintaan, että siellä semmoinen nuori mies otti asiaa esille, että mitenkä teille ammattilaisille mukaan voi kertoa, jos mulla on paha olo, tehän ilmoitatte poliisille ja ne vie multa aseet ja mitä minä sitten teen, että sitten mulla ei ole sitäkään. Että se oli niinku semmoinen, että siinä niinku itse sai miettiä, että no mitä minä nyt tähän sanon. No minä nyt sanoin kyllä siihen, että en minä nyt ensimmäisenä poliisille menisi kertomaan, että kyllä minä niinku muuta tekisin ensiksi. Joo, no siitä se silloin niinku lähti ja sitten näitä koulutuksia on ollut tosiaan tuolla lailla, niin kuin tuossa näkee. Tässä varmaan niin kuin se tausta, eikö joo? Sitten tässä on jonkun niitä kokemuksia siitä, että mitä nämä metästäjät ovat saaneet näistä koulutuksista. Nämä on näistä opinnäytetöistä. Ja sitten se, että meillä on niin kuin säännölliset tapaamiset ollut näiden metsästäjien kanssa. Että me aloitettiin sieltä Suomussalmelta ja sitten edettiin niin kuin Kainuun kunnat kaikki läpi ja sieltä oli aina sitten se metästyksestä vastaava ihminen meidän niissä suunnittelupalavereissa mukana ja sitä kautta meille tuli toisaalta sitten sitä palautettakin, niin kuin suullista palautetta, että miten ihmiset ovat kokeneet nämä koulutukset ja sen tyyppistä asiaa ja sitten jonkinnäköisiä niin kuin semmoisia. Et yleensä se palaute oli semmoista, minkä sieltä kuuli, että no muistan senkin, että joku sanoi, en tiedä, onko se nyt ihan niin, mutta on semmoistakin palautetta tullut, että jonkun itsemurha olisi voitu ehkäistä. Että tämä lähti niinku tämmöisestä itsemurhaehkäisystä, mutta se on muuttunut mun mielestä ajan myötä, eikö niin Maarit, niinku siihen, että jos huoli herää jostakin asiasta, niin miten sen asian voisi ottaa sen kaverin kanssa puheelle. Ja ajatuksesta siitä, että pidä huolta kaverista, elä jätä yksin. Että se on mennyt niin kuin sen sorttiseen enemmän.
Ai niin, tuossa on vielä, musta äsken puhuttiin noista urheiluseuroista ja siitä toiminnasta, niin ja asukasyhdistyksistä, niin asukasyhdistyksistä on tullut meille toivetta, että sinne pitäisi laajentaa tätä koulutusta, että pitäisi niin kuin tämmöistä niin kuin kansalaisten puheeksiottotaitoja lisätä. Se tuli eräältä mieheltä, Hyrynsalmelta. Ja sitten me ollaan mietitty näitä urheiluseuroja, ja tämä liittyy varmaan tähän meidän työhön, että tänä päivänä urheiluseurat on hyviä, se on niin kuin hyvä, niin kuin metsästysseuratkin on hyviä. Mutta urheiluseurojen kanssa tämä kilpaileminen ja niin kuin sen tuoma niin kuin semmoinen, että se menee niin totiseksi. Ja varmaan tämä vuokatti, jossa on urheilulukio. Ja meille tulee asiakkaita, joilla on syömishäiriöitä. Niin entistä enemmän tai muuta tämmöistä hankaluutta siinä olemisessa, niin me ollaan mietitty, että pitäisikö urheiluvalmentajia, mahdollisesti opettajia, ketä pitäisi kouluttaa siihen, että osattaisiin huomioida ne niin kuin nuorten kohdalla nämä asiat ja ottaa ne asiat puheeksi, että ne ei niin kuin jää ja mene sitten niin kuin jo siihen vaiheeseen, että sitten tarvitsee niin kuin meidän mielenterveystyön palveluja. Mitä vielä? No sen voisi siinä sanoa, että se on meille ollut ainakin niin kuin semmoinen yllättäväkin asia, että kun ollaan oltu noissa koulutuksissa, niin siellä on suurin osa niitä miehiä, niin ne miehet on niin kuin, kun sanotaan, että kainuulainen mies ei puhu eikä pussaa, niin ne miehet siis on hirveän aktiivisia, että ne on niin kuin tosi keskustelevia ne kaikki koulutus tai nämä valmennustapahtumat, miksi niitä nyt sanoskaan. Että meillä ei niinku riitä se aika, että siellä me yleensä 5:30 illalla aloitetaan, niin se monesti menee sinne yli 9. Että he haluaa vaan niinku keskustella. Että se on ollut niinku se yllätys siinä meille, että meillä on niinku tietty se paketti, joka me niinku on ajateltu, että esitetään, mutta ei me sitä kyllä aina esitetä, koska se meillä menee aika siihen keskusteluunkin osittain, mutta sen paketin kaikki kyllä saa. Niin tämä oikeastaan paljon menee myös niin, että meillä on se paketti, mutta ne miehet jo keskustelee sitä, että me ei oikeastaan, kun me vähän jälkijunassa saatetaan niitä slaideja, että no tästähän me jo puhuttiin, että se niin kuin lähtee, että niin paljon siellä on jo sitä niin kuin osaamista jo ennestään. Kyllä. Tuolla on kommenttia. Siis se on sen yhden illan ja sitten meillä on se jatkokoulutus. Seuraavana vuonna. Ja nämä ajoittuu niin kuin tämän metsästyskalenterin mukaan, että ne yleensä on kevät-talvella, jolloin ei ole tätä metsästysaikaa. Ja sitten näissä tilaisuuksissa, missä kunnassa ollaankin, niin siellä me yleensä jaetaan siis aina meidän työntekijöiden nimet ja puhelinnumerot niille, jotka on koulutuksessa. Ja myös meidän puhelinnumerot, että meille saa aina soittaa, jos tulee sellainen tilanne, että haluaa kysyä niin kuin neuvoa tai ohjetta tai miten tässä nyt tehtäisiin. Sieltä vielä se viimeinen. Tässä on vielä vähän julkaisuja ja muuta, että mitä nyt sitten tämä Hyvä Metsäkaveri -toimintamalli on ollut esillä. En lähde noita sen kummemmin tuolta luettelemaan, mutta erilaisilla, esimerkiksi Pohjois-Suomen erämessuilla, ja silloin samaisena keväänä 2015 oli kyllä sitten ihan lehdissä ja nettiuutisissa sitten tästä toimintamallista, että monenlaista niin kuin, mun mielestä, niin kuin positiivista julkisuutta on kyllä saanut. Ja kyselyjä se, että lähdettäisiin Kainuun ulkopuolella, mutta me tehdään tätä otona. Haastetta on oikeastaan siinä, että miten sitten kouluttajien aika riittää. Ja puolakalaiset, joilla on koulutettu. Joo. Vaikka ne ei kuulu niin kuin meidän soteen. Tässä vielä sit ihan siitä oikeastaan paluuta siihen ensimmäiseen, että sieltä että se keskustelun alkaminen pitäisi olla todella helppoa ja yksinkertaisesti, että vaikka niistä
hirveän jäljistä tai onko sitä jäniksiä näkynyt tai mitä vaan, että se mielenterveys on voimavara ja ihan arkinen asia.